Ma topelt küll, aga ikkagi topelt ei tööta. Hop. Suolakurkkua! Joo. Otatko sä suolakurkku? Ei, otta sitä suolaa, että tuolla mun mielestä jostain magnesium. No ei turhastaan suolaa. Miten sä haluat muuta? Haluan. Voiko se olla siis napsia? Joo, ja ne sulaa aika helposti. Miten koittaa jokainen tästä? Mä kokeilen, miten nopeasti tää sulaa. Tää on vähän inhottava, tää pitää tarve, mutta tää menee ihan näin. Mutta kun se katsee vettä. No silloin kun se... Puolon vettä lasissa. Ja kupissa. Siinä on pissyä ja vähän vettä ja vähän suolaa ja siitä on vähän tuossa lasissa jo. Mä laitan sinne niin. Pistä yksi nyt ettei, jos pitää kaksi päivää puttaa. No sinne meni jo. Se ei se siinä tuolla. Näin se on tuolla. Tuo on mitä? Ja meillä on ihan, ei meillä ole niin hyvä vakuutus. Niin, teillä on sen verran vielä. Eikö sitten kannattaisi olla sitä suihkutettavaa magnesiumia? Eikö sitä laitetaan niinku siihen tarkkikohtaan? Joo. Joo. Siis en mä oo nyt ihan varma ollenkaan, kun mä oon niinku jotenkin, mä luulen, että sitä laitetaan niinku suuhun, mutta se tuli jossakin, että jostakin tuli semmoinen tieto, että se voisi niinku katsoa. Suihkutetaan iholle ja hierotaan. Imeytyy ihon läpi rentouttaa lihaksia ja rauhoittaa. Joo, joo. Se musta täytyy hankkia. No, se oli just tuolla se pika. Se kurkkuu
Mutta ei huomattu, että ette yhtään sitä suolakaan. Täällä olisi tarjoilla. Täällä olisi pienet kaavit ja leivokset ja vähän pitkiäkin. Mutta ei kelpaa. Voi leipääkin saa. Oliko tämä nyt puolimattomaan sitä viides kertaa? Joo. Onko sitä pullossa vai siinä? Okei, no mä otan siitä sit vaan. Okei, kiitos. Ole hyvä. Ja sit mä voisin ottaa yhden kielin. Pystytkö heittää tuon mulle talteen tohon puskaan ton pullon? Joo. Sari. Kiitos. Ottiko se saa sit tuolla puskuussa ollut sen, kun se lähtee? Ei. Ei ottaa mitään. Ei just sen verran myöhästy, mitä se pitää. Täytyy tietysti tuolla alhaalla olla varovainen. Siellä oli vain kaksi liikenteen valvoja. Se on muuten kauhean kova liikenne. Kauheasti noita... meille. Miten se on se missään vaiheessa se koko triatlonisti on se juuri? Niin se? Niin, yksi. Siellä on täysmatkalla yksi. Joo. Neljä kierrosta, kolme kokonaista ja yksi vajaa vielä jäljellä. Joo. No, se on kyllä kova. Mutta kauan. Ainoa. Viime vuonna oli toinen siinä. Sen piti nytkin tulla, mutta se jotain sitten ei tule. Okei. Niin kyllä ilmoittaa. Joo. Se on koko päivän reissu. Se on. 11 tuntia. Joo. Kattelee töin vikaa ja sitten vielä pitää juosta. Joo. Se on kerran mennyt sen kokonaan. Joo. Tuolta Sääksin puolelta pääsee tuonne noiden karavaanareiden. Se on pitänyt. Se pitäisi tänne sen kysyä seuraavaksi. Se oli kuitenkin tuossa. Oikein edellä. Niin tota vaan, jos saat näitä järjestelmiä. Oli, tavallaan. Mäkin ajattelin autoutua tulta, niin se usein niin kovasti on, mutta se liikenne. Joo. Tuo tuli ja lähti. Joo. Siitä oli niin kuin pari liikennettä. Varman päälle viimeinen kierros, älä hölmöile. Niin jos te voisi käyttää sitä. Joo. Kysyä kannattaa. Pelastustiet aina näin. Niin on. Eikä se aina ole auki. Niin. Että mulla sitten väistää, jos on joutunut tapaus. Ja lähinnä se tulee sitten siellä karavan. Niin on. Kohdalla.
siinä on huono. Päivän hyvän työn. No. Mä lainasin Juhanan uimalla sille haasteelle. Silläkin oli sillä rajat pankkariin. Joo, se oli taas nyt siellä. Joo, joo. Ja hänen kappus toi uimalla. Joo, se. Niin, joo. Hän meni täysin. Joo. Joo. Hän suuttua ei. No, hän oli aivan. Joo. Ja tuli tuo aivan sellainen. Sousi. Sousi. Sitten se on ihan silleen, ja ensin se on aina, se on tuon matkan Turkuun aina kiroilee, että miten huonosti meni. Joo, joo. Niin kuin huolimatta siitä, vaikka olisi mennyt kuin hyvin, niin se aina on semmoiset, siinä kohtaa se on aina semmoiset vajonneena semmoiset. Ja sitten kun päästään sinne johonkin pinkkien kohdalla, melkein Turkuun, niin sitten se, mitä on? Oikeastaan. Oikeastaan, mä oon sanonut, että joku kerta se on tuolla se, että et saa enää parempaa ja parempaa tilasta. Niin, no niin, ei tietenkään. Niin, justiinsa, että se ei siitä, että et sä voi aina saada parempaa tulosta. Joskus voi olla myöskin huonompi päivä. Niin, Thank you.
ja on selvä, että rasitus, pistää kaikki se peli, niin menee huonosti. Se on selvä, vaikka olisi voittaja. Niin, joo. Mutta tota, meidän Marjakin oli sellainen kisan jälkeen, niin mä en voinut mennä edes onnistumaan. No, meillä on aika sama, että tota, et nämä muuttaa, niin kun, no, muut saa pysyä tässä, no, niin kun, että miten menee. Muut saa pysyä tässä pyöräilyssä, että miten menee. Mutta tota, mä en saa pysyä. Mä en saa, niin kun sanoa, että hyvin menee. Ihan just näin. Ihan sama. Kuitenkin mä en sano mitään, että tehdään toisella lailla. Ei mitään sellaista. Mä just kysyn vaan tuntemuksia. Ja mä oon nyt mitään ei, että sen takia meillä on tämä niinku, muu coach-joukko, mitkä kysyy, että miten oikeasti menee. Ja sitten välittää tämän terveisen minulle, koska mä en saa sitä. Mä oon maastoinen. Meillähän meni niin pitkälle, että se vaihdettiin nyt pois valmentajan paikan, se oli veljensä. Hyvä! Kiitos! Mutta eihän se mitään haitannut, koska me puhuttiin sitten pojan kanssa ne asiat. Ja... Niin, että... Sama lopputulema kuitenkin, mutta... Niin oli, ja aikaisemmin oli ollut sitten suunnitelmassa mukana. Niitä tehtiin yhdessä, kun Marja on 5 vuotta nuorempi kuin veljessä. Joo. Siinä on jo sen verran näkemystä enemmän. Niin. En mä kyllä on edelleen sitä mieltä, että se olisi pitänyt noudattaa vielä niitä meidän ohjeita 2 vuotta eteenpäin. Sitten siitä olisi tullut kova. Olihan se Euroopan mistä joskus, olisi 8. Että kyllähän se hyvä on. Mutta tota, vielä paremmin olisi mennyt. Tää on vähän makkaraa toivoa. Niin, no, joo, okei, kunnon makkaraa. Joo, no niin, tajutaan nyt grillit kuitenkin Paulis tohon aina. Joku rouva on just mennyt tai sit se on ruvennut piiputtaa. Mitä väriset vaatteet? Uskot ja valkoinen pitää. Niitä ei ole 2 puolikkaa. Musta porno.
Pitäisiköhän mun syödä noin rikkeli sitten. Ne voi olla aika sellaista niinku geeliä sit lopuksi. Ei se jätetä, kun moottori pyörä Nyt oli vähän tunnustusta asiaa, että kaksi kuukautta. Joo. Mut taas se heitti kaksi paperia. Tai kaksi kääret pojessa, että pidän ne nyt sen. Niin 30 kilometriä. Niin. Kyllä. Kyllä. Eli kaksi kertaa, sen kaksi kertaa. Kaksi kertaa. Niin kato pyörä vaihtuu, niin jos sillä on nyt suunnilleen 3 x 30 minuuttia vielä, niin 3:30, 4:00, joo, vauhti kerrallaan, sillä mennään. Okei. Annetaan nyt sen mustan puolen, ei tää ole se mustan puolen. Se oli nyt ihan vissiin musta puolella. Niin, se olis toi ihan musta puolella. Niin. Isompaa tie. Siitä täytyis laittaa joku rosetti kaulaan tai joku sellainen. Nimi. Joo. Niin. Kymmeniä, mitä pitää vuotaa, niin millä täytyy olla niiden kanssa.
paikassa. Joo, totta kai, joo. Siis niille ei tarvi olla, että suosuu siihen seurantuotoon. Joo, tuottoon. Niin, just joo. Niin, sitten kun meillä on oma puhelin nimi. Joo. On aina niitä allekirjoja. Niin, niin sitten täytyy olla sinne. Niin, joo, niin. Syökää tuosta leipää, et ei ne enää mitään. Todella, ei ole pari ihmistä ottanut. Ei, tuo, niillä on eri paikka. Niillä on tuolla juoksupaikka tuolla. Niin se lähtikin tonne. Joo. Menee toisiin suuntaan. Niin menee. No, luontopiste on tuo parkkialueen tuolla puolella. Kyllä. Joo. Tasan 7. Tasan 7. Ihan siis sekunnin. 7.00.01 on ollut. Ylittänyt sen, mistä ei juoksu. Joo. Ja näyttää siksi on kuitenkin joku verran. Tämä on ihan kaupan. Siis on, että... Tämä on tehnyt kauhean talvella. Se on lähtenyt Lompoon missään kohtaa. Ja nyt siinä on saatu liian aikaisemmin, se ei ole ei voi luottaa edes siihen, että on tolpa viime. Toisaalta tietysti, kun se moni muukin katsoi, kun siinä ei ollut pillaria. Niin. Tavallaan kun ei kukaan kuvitellut, että joku on matkaa, tuliko tuli puoli matkaa. Niin joo. Siinä tavallaan vaikka monikin meni se, että olisi siinä. Monessa kisassa on vaan ollut sillä, että ne on niinku erotettu sitten, että tähän saakka on niinku ne ja sitten on toiset. Ja tämmönen. Joo. Para
Hän sanoi, että viides, että nyt lähtee viides. Että ottaisi vielä yhden keelin. Eikö meillä ole kierros vielä jäljellä? Ei, se ei kokki. Otatko kaksi keeliä? Lisää vettä, kiitos. Niin, onks meillä jäät jakka? Joo. Niin, toi moottoripyörä tois huusi. Niin se mopokuski huusi, että kierros vielä. Niin, no se kysyi multa. Vahvasti menee. Hyvä, hyvä. Jät jupireelle. Se on kai helppoa vähän. Tarvitko mitään juotavaa? Ei. Tuossa on magneesiumia suolaa. Ja...
oli tuollaisen keltaisen peltin siinä autossa. Vieläkin muista. Ei se mulla ollut. Tarvitko jotain? Mä vaan ihan pullat. Se kävi kuin formula varissa. Voi olla, että ei tuu kotona vielä sanomassa. Niin, sun kilpailu oma estetti, että ei ole vaan niin koko ajan. Joo. Itse olisi vielä halunnut. Mä kyllä ehtin ihan itse. Perusmatka, joo. Niillä oli kolme kiekkaa. Mutta ei just toi kiekka, joka nyt tuli, niin se ei ollut kyllä mikään uimari, että se tuli siellä niinku... Katoista, kun se tuli sieltä perusmatka uimista, niin varmaan luokkaa kymmenentenä. Niin, tässä on urheilua. Ei, ei ole. Tässä on urheilua. Sitä oli. Siis. Joo, no ne. Sitä oli jossain. Mut mä en tiedä, että ei tuolla ole. On sitä tuolla varmaan, sitä ainakin tuolla. Sitä on tuolla ainakin. Sitä... Joo, aina mun käydä siellä. Ne on aika hyvä tuuli sinne. Siellä on vaan joitakin poikkeuksia tuota, pääosassa. Huolossa oli myöskin, että mitä täällä olisi tarjolla ihmisiä. Onko niille se tavoite niin kuin sille kivehätä? Niin, sama huolto, mutta siellä on siellä maksetaan. Niin, siellä on reppu sitten jää. Niin, narureppu joo, sellainen. Se oli tonnin maksu sitten. Eikö se Ironmani, se on joku? 500 euroa vietoli. Osallistuminen. Niin, kaikki muut maksut päälle. Joo, siis kaikki muut päälle ehdottomasti. Joo, mutta pelkkä osallistuminenkin on sen. Joo, 500 euroa jopa. 5 ikkua, mitä katsotaan. Joo, se on vielä yli. Joo, ei meidän poika toimi. Joo, voi enää käydä, mutta meidän seurassa se Kaisa, miten Kaisa nykyinen nimi onkaan siellä. Salita. Niin. Se oli meidän juniori kasvamaan. Mitä? 18. Eikö se oli naisissa ajo, korttelia ajo vielä, siihen sitten loppui sen jälkeen siirtyi sinne.
ja vauhti hidastui, mutta matka pykenee. Niin. Samahan sitten nämä syöneet ja nämä kaikki muun meijäsöitä. Mikä nyt valitti kivastolle, niin huippuvalmentajaksi sai valtuvalmentajaksi. Jos jokainen soittaa eri tahtiin, niin se ei pysty. Kerrankin pääsi kommentoimaan sinne. Jotain pitää maksaa vielä melkein 10%, eli se on 570, sitten se on yli 600 sitten, mitä on käsittelymaksuja. Joo, 700 lähes tulee, niin. Jos on teet paikan päälle ilmoittaa. Joo, plus sitten se, että kyllä tämä niinku, täytyy sitten ottaa myös joku kämppä, mihin majoittuu eteen. Nimenomaan. Ja 8 päiväksi. Meillä on aina noin. Kyllä noistakin nyt sitten taas tuli 130, kun kaikki uudet renkaat ja keelit ja juotavat ja kaikki niin kuin niitä, niin 130 niihin sitten aina kisaa kohti. Ja kyllä niistä ihan. Niitä ei ole onneksi joka viikko. Ei olekaan. Eikä. Ei aina käynyt usein. Tehdään. Tuo käy yksi välillä. Tämä on yhden täyden ja sitten yhden vuotta. Eli se menee nyt sitten varmaan Turkuun Challengeen ja sitten menee siihen Saarinan Kiikkalataan. Ja sitten on nyt eli uintia ja pyöräilyä. Ei käynyt lämmittelemässä ensin. Miten meni? 90. Kyllä, siellä meni ihan hyvin. Mitä se oli 3 ja mitä se juoksi sen maratonin? 3.17. Niin, mä tuon alle 30. Joo. Eli 3. Joo. Siis me oltiin lähdössä. Jos sitten kuulotaan. Kolmas palkinto. Mennään takaisin. Joo. Sulla on ne keeli. Kyllä seuraa maratonin ja penkkiurheilija. Käytännössä kaikki maratonit. Kiitos. Vielä niin menee, vielä jatkaa. Joo. Hyvä. Koitin näitä silloin näitä saatuja. Kyllä niin likiä pieni matalia. Mä en ole mahtunut niihin mihinkään. Ne oli niin pikkunen. Naisten kokoja koitin, mutta niin pieni oli, joo. Ei kyllä niin kuin, ei riittänyt. Ja täällä nyt sitten näitä toimit sitten niitä kokeilemaan. Hyvä. Tarvitko mitään? Viimeistä viedä. Hyvä. Jari jaksaa.
tää suolasta. Suola kulttuu. Järjestäjät, voitteko ohjeistaa noita juliaseitaa? No niin. Hyppi kappoo kännettä ja sieltä tää tulee jengi. Banaani on ainoastaan. Täällä on lisääkin kuin täytyy saada. Että se pitäisi olla niinku ilon kautta ja sinne ei ole sijoittumisella väliä ja kukaan nopein ja mitään. Periaatteessa pitäisi mennä sinulle periaatteessa jossain tapauksessa. Niin, miksi tästä mennä? Joo, sinne vaan. Sinne hyvä! Tsemppi päälle! No, mun veli oli tällainen. Se pojat jääkeekoon. Niin ne pojat tuntui tuohon murrosta ikään, niin sanoi, että Kaija ei saa tulla katsoa isoja. Aikuiset on nyt tässä niinku vielä on vähän puristettavaa. Toi mies kävi juoksemaan 100 kilsan juoksun pari kesää sitten. Ja tuota, siinä 80 Salossa. Joo, Salon tota, siinä ainoa tulee. Ja tota, sit mä sanoisin siinä 80 kohdalla, että ei paljon. Pari kymppiä. Sanotaan, että 20 kilsaa tässä 80 kohdalla on niin niinku hirvittävä. Onko tästä ottanut porukasta? On vähän. Täällä on juotavaa. Mä nappaan tästä no, meidän pöytään. Joo, hyvä. Mä otan meille yhden. Joo. Onesko kierros? Kysy Samuilta. Hyvä. Ota. Hyvä. Onesko kierros? Tää on Samuilta kiertää. Kysy tuolta. Joo, kiinni. Ei pysty varmaan. Mutta tota, on mennyt niin kuin olet huomannut. Meillä on leipä loppu. Te äänestä, että olisi selvä, onko siellä vielä varoista tai siellä sitä leipää edellä. Joo. Niin kyllähän tästä nyt jotain voi käyttää, mutta sitten nämä, mitkä on koppuraa, sinne heittää pois. Joo. Mutta hei, suolakurkut jätän tuohon, nuo. Nämä otan pois. Se voisi ottaa ne leivät. Kaikki leivät. Joo. Mutta nämä on ihan koppuraisia, niin ei näitä. Tämä on toinen puoli. Roskiskassiksi ja minun heittänyt roskat tänne. Nämä nyt tarjotaan. Tämä on toinen puoli. Ei. Anna olla. Joo, se reikki sitten ensiä puolta. Niin. Että meillä on aivan oikeasti. Ja banaaneja pitää olla. Mitä tai? Mistä otan? Reikki siellä on. No mä tiedän. Ai, nyt on ollut sitten. Mun piti lähteä, mutta aamulla oli niin tukkonen olo, että mä lähdin vaan luopumaan. Sitten kun se, no juu, siinä
Joo, ainakin leivät. Niin, ja tuolla. Ne leivät. Niin, ja tuolla erupio. Joo. Jes. Mitä sä aloittaa? Mä liitän leivät kaikki tänne vaan. Niin, ja sitten nopeaa vasta se esille, kuka on se pakkaa. Niin. Kato, siis se on hirveä kuoli sitten. Niinkö? Ei. Mä lähden näiden kanssa. Joo. Ja me ollaan siinä tutussa pöydässä, missä oltiin ennenkin. Joo. Joo, se on tyhjä. Joo. Joo. Mä lähden näiden kanssa. Yes. Kokki on siellä. Se on se ruoka on siellä se johonkin aikaan, mutta se kokki just valmistaa sitä. Joo. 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 Tuolta takakontista, niin joo. Se palauttaa niillä. Nyt just kuulin, että siellä on, se on tullut kokki paikalle. Joo. Joo, mutta ei toi, ei joo. Toi tosiaan. Ei sen, sillä tulee helposti paha olos. Niin kuin, ja sitten varsinkin tuosta kun ajetaan, niin sitten... Se on jossain muualla tässä. Kirjapetti on tällaisia meillä. Okei, tämmöisiä ruokaa. Se on kokki. Niin, niin. Oikeasti. Joo. Joo. Se tekee kotona. Okei. Niin on. On muut, mä oon kerran vienyt sen kotiin. Joo. Ja tää on ihan varmaan ikään kuin sitä kumasta aamuttavaa. Palvelema kyllä. Ja suhteellis edullinen. Niin se on aina sitten tietty, että ei ole niinku... Niin kun me käytettiin tuollaisia isompia palveluja valmistajia, niin tuossa... mikä tämä nyt on tämä pillari, mikä on ollut 1000 ihmistä lähti liikkeelle sitten. Mm. Niin tota, tämä valmistaa paljon paremmin ja samalla suunnitella päälle. Ja tekee kaksi ruokaa, eikä sitten teki vain yhden. Niin, hiljeni kovasti. Et rupee menee tää kyllä. Perusmatka ja vaihto. Jättävä. Hyvä, hyvä.
se oli jo puoli matka. Ei kyllä mene maton yli nyt, mutta... Ei. Se oli se sama, ketä on jotain väärinpäin tämä ympyrä. Mä tiedän, se vaatisi joka mutkaa jonkun huutaa mihin päin. Niin, ei sitä ehdi tuossa miettiä, kun kuulta sinä. Tossakin on tosi epäselvä toi, kun ei sillä yhtään viittaa. Siinä ei olisi muuta. Puolimatkan kärki lopetti. Ei kun puolikas. Juoksujuottopisteellä. Tuo on vaan siellä jauhopurkkina, ei se ole sekoitettu mihin. Ei totta. Katsotaan, mitä sä saat sen kyllä. Me on täällä vedet. Kuuloka. Kyllä siellä vettä. Joo. Ei, mutta meillä on noita kannuja niin kuin perävano täys vettä. Joo. Eli sinihän se... Tämä olisi tehdä valmiiksi. Niin. Puolimatkalaisen kanssa tulin siihen vaihtoon, että hän lähti nyt juokseen. Joo. Se on kolme lasta maailmaa. Kaksi koton ja tai yksi kiertää tuolta tarvintiin. Kaikkien huolta menee samaan aikaan. Tarvitaanko mua vielä mihinkään? Ei periaatteessa, ainakaan mulla ei ole tietoa. Kysy Tuomakselta. Mutta mä luulen, että ei tarvii. Joo, ei kuulu. Pitäis katsoa sitä sekoitussuhdetta. Että. Senkin saisi Tuomas katsoa. No niin, puolimatka lopetti juuri. Tarvitaanko muu mihin? Oliko se tästä vai sieltä? Suora. Menemme suoraan ja sitten vasemmalle. Jos meidät vaihtoa, niin tonne. Tästä, tonne vaihtoon. Sieltä vaan päätyy ja sitten vasemmalle. Se on hyvin suuri. Mitä hirveä täällä? Pitääkö kovaa antaa? Joo. Olen valmis lähtemään. Mä tosiaan olen nyt täällä maalipaikallani. Täällä kääntöpisteellä täällä ylhäällä. Täällä on ihan tyhjää. Täällä ei ole ketään.
haluat? Sipsejä ja vettä. Heitä pois se muki. Älä on noin kiltti. Saa pullon lisää. Mä en ole siis mikään virallinen huolitsija, mutta mä huolitsen täällä kaikki. Niin ei oo niin väliä. Haluatko vielä sipsiä ota? Tää riittää, kiitos. No niin, hyvä. Ja hyvää matkaa. Kiitos. Olje kovaa. Yritetään. Kyllä se siitä lähtee taas. Juokset. Olihan toi yhdessä vaiheessa aika täynnä toi pätkä sitten, kun kaikki joo. Oli siellä. Joo. Kyllä. Niin silloin oli aika täyttä. Pari tippaa tuli vettä. Tässä ei kyllä. Ei tossa. No se oli siellä kääntöpaikalla. Tai noitte nuorten kääntöpaikalla. Vesi on juoksu vaihtopaikalla.
tuli viesti, että toi siellä juoksijoiden huoltopaikassa niin on urheilujuoma pelkästään jauhona. Se pitäisi sekoittaa johonkin tekeen. Ei mitään muuta. Joo, moi. Lehtihuolta. Se on, siellä niitä puolikkaa pyöräilijöitäkin vielä. On. On. Jos tulee tosta. Joo. Joo, mutta onko vähän semmosia vielä, jotka on lähes vieläkin? Sitä vain on tosta. En miskin. Varmaan viimeistä mun. Sieltä tulee noin, että... Joo, tää on kyllä aika kärjestä. Toi paukuttaa, toi on kärjestä. Juu, siis aina kärjestä tavallaan, ettei se tulee. Mutta on linjaa kova. Niin kuin yllättävän kova, että uskoi. Voisi tossa ollut vielä, mä luulen, että 5 minuuttia olisi ollut varaa ottaa pois, mutta vähän lähdin varmistamaan. Viisikielto. No viisi. Nää ajoi koko ajan, mutta toisaalta ajoneettiin niin se määrä pyörän väliin oli koko ajan. Ettei siihen kyllä kyllä sain. No ei tossa. Joo, mä olin miettiä. Juuri kyllä tuo nainen veti käytännössä koko matkan, että ainakin tästä aina jo varmaan. Kyllä tuolla oli pari semmonen, oli joutunut panottaa perään. Siinä oli tonkin perässä oli siinä, okay. Oli yksi, mikä se kuolekin itseasiassa. Ja vauhtia sen tipahti vähän ja taas kuulemaan. Toi yleensä tekee sen, että se myös tiputtaa, että runno on väkisin sitten hauhisella, että se ei niinku... Se ei rupea kattoa sinne. Sen takia, se oli katsomaan se yksi kierros, kun se ajoi yhden kierroksen yhtäkkiä. Se oli minuutin kovempaa kuin kaikki muu. Pari kierrosta. Kun mä sanoin sille, että sä ajoit normaali 2-6 vähän risat, se oli 2-5, että se meni minuuttiin kovempaa. Sille sanottiin, että se jäi vähän saattaa, mutta se oli aattiin. Nyt oli Chipanon loppuvisista. Sitten kun saa sellaista sisäistä kuvaa, niin kun se sitten kun saa sellaista sisäistä kuvaa, niin ihan vajaa.
kun vähän matka, tai sillä tavalla, niin tota, siitä saa ihan näpäisiin uusiin kannukohtiin lepponasti. Oliko sulla vielä suolakurkkua? On. Vielä ottaa. Päästään maaliin jostain.